Toisena bändinä tänä iltana onkin sitten bändi nimeltä Tähti. Mikä se on yhtyeen kokoonpano? Jari soittaa bassoa. Pertti, soitan rumpuja. Anssi, laulan ja soitan kitaraa. Antti ja soitan kitaraa. On vielä yksi Antti, joka puuttuu tällä hetkellä, mutta saapuu myöhemmin paikalle. Mikä hänen tehtävä? Kitaraa soittaa toista kitaraa. Mikä on Tähti-yhtyeen musiikkityyli? Pystyykö sitä rajamaan mihinkään tiettyyn? No, rockivetoista. Se on vähän vaikea lähteä rajailemaan mitään, mutta rockipuolta. Kuinka kauan tämä kokoonpano sitten on ollut nykyisessä muodossaan koossa? Niin, no kauankohan me ollaan joku... Parisen vuotta tällä systeemillä. Mikä on saanut herrat sitten lähteen Manserokin kuninkuuskilpailuun? No itse asiassa meitä pyydettiin tänne, ollaan sen verran etuoikeutettuja, että saatiin kutsu oikein tuo esiintymään. Että siinä se sitten otettiin se vastaan, niin tultiin soittaa. Miksi olette näin etuoikeutettuja? No se on vaikea sanoa. Me oltiin keikalla täällä niin kuin siis kuluvan vuoden aikana joskus, en mä muista koska, mutta sitten jätettiin demo tänne ja sitten otti yhteyttä, että tulisitteko kilpaileenkin vielä. Ei meistä kukaan nähnyt minkäänlaista ilmoitusta missään, että en tiedä sitten, ehkä me oltais muutenkin saatettu ottaa osaa. Mikä teidän odotukset sitten tämmöisestä kilpailusta on? Oletteko lähtenyt ihan vaan tosiaan mielenkiinnosta mukaan vai onko ihan tavoitteitakin sitten tästä kilpailusta? No, tietysti nyt ihan se, että pääsee soittamaan, siitä on aina hyötyä. Että tietysti tällaisissa kisoissa, mutta kai että jonkinlaista julkisuutta tulee. Mutta, no enpä tiedä. No se soittaminen nyt yleisölle on aina, kyllä me tietysti ollaan keikkoja, soitellaan ihan vakituisesti. Mutta se nyt lähinnä. Niin. Voin sanoa semmoisen urheilijan vakiolauseen, että tehdään parhaamme ja katsotaan minne se riittää. 110%. Kyllä. Onko herroilla takana muuta vastaavia kilpailuja? Siihen, mikä se kilpailu oli? Siis Rock SM, niin, Rock SM, siihen pistettiin demo joskus ja siinä on meidän niin kuin nämä kilpailumerit, että ei päästy sinne soittamaan edes, että ollaanhan me vanhoja konkareita jo näissä. No, jos nyt niin sattuu käymään, niin kuten varmaan itse uskotte, niin että ykköspakka tulee, niin mitä odotuksia teillä sitä kautta on? Onko toiveita mahdollisesti levysopimuksista, ainakin keikkaa lisää vai löytyykö sieltä puolella mitään toivomuksia? No varmaan nyt uskotaan lähinnä sillä, että jos nyt yhtye on hyvä, niin kyllä se ilman kisojakin pärjää. Mutta ainahan sellainen on plussaa, että jos nyt tämän kautta joku huomaa, niin hyvä. Mutta mikäli nyt ollaan hyviä, niin eiköhän ihmiset muutakin kautta huomaa, mistä on kysymys. Minkälainen on sitten tämän illan Tähti-yhtyeen setti, mikä saadaan kuulla? Kyllä me koitettiin valita vähän sillä että tommosia tarttuvampia biisejä, mitkä on yleensä keikoilla niin kuin mennyt läpi yleisöön aika hyvin. Että se on toki tommonen niin kuin 3 biisiä, kun soittaa, niin se supistaa vähän tätä tuotantoa sillä lailla. Ja seuraavandi lauteille ja tällä... No niin, hyvää iltaa meidänkin puolesta. Me olemme siis Tähti. Ja 3 kipaletta. Ensimmäinen on nimeltään Tanssiin ja se kannustaa myös kaikkia.
Kiitoksia.